Mä mietin ehkä vähän liiankin kauan sitä, että miten ihmeessä mä tämän videon teen. Mun piti opetella hirveästi kaikkea uutta ja sitä editointia ja näiden ohjelmien käyttöä. Mutta tässä nyt on video siitä, kun mä maalaan ihan reaaliajassa, eli mitään ei ole nopeutettu. Mutta elikkä me maalataan semmonen taulu kuin helmi, ja mä tuun tässä kertoa tämän videon aikana sitä, että mitä mä vähän niinku opin tämän taulun yhteydessä, kun mä maalasin. Ja tää oli ihan niinku oikeastaan ihan aidosti sanottuna, niin ensimmäinen kerta, kun mä maalasin vähän tällä tyylillä, totta kai mä tein tätä aluspohjamaalausta vai miksikä sitä nyt sanotaakaan, niin mä tein sitä tähän, mitä mä oon tehnyt niin kuin aikaisemminkin, mutta myöskin tää on ihan hyvä tämmönen video, että jos säkin opettelet maalaamista tai tykkäät nimenomaan katsoa just näitä maalausvideoita, niin tässä näkyy hyvin niin kuin myös mun virheetkin, joista mä tuin sitten myös kertomaan. Ja myöskin se, että miten mä ne oikeastaan sitten myöskin miten mä pelasin itteni niistä tilanteista. Ja mun mielestä tämä öljyvärimaalaus on oikeastaan aikamoinen pelastus, koska kun aluksi näkyy se, että mitä kaikkea mä oon tähän oikein tehnyt ja kuinka paljon mä oon oikeasti tehnyt virheitä ja kuinka huonon näköistä aluksi tulee olemaan, niin tää on aina niinku muokattavissa ja vieläpä aika helpostikin. Näitä alkusävyjä, mitä mä käytin tähän pohjustukseen ja just nimenomaan luonnosteluun, niin jos mä nyt oikein muistan, niin tämän sävynimi oli Magenta. Ja mä yleensä käytän sitä tai Rav-sienaa näihin pohjustuksiin. Ihan vaan, että lähtee niinku hahmottelemaan ja hakee sitä pohjasävyä ennen kuin ottaa sen oikean sävyn esille, jotta siitä maalauksesta tulisi vähän elävämpi. Myöskin voi tehdä silleen, että sen voi, niinku, mikäköhän se on suomeksi se sana, se glaze, että tekisi vähän niinku semmoista vähän harmahtavampaa pohjasävyä ja sitten lisää ne sävyt jälkikäteen silleen, että esimerkiksi pellava öljyyn lisää sitä sävyä silleen, tai siis lisää pellava öljyä siihen sävyyn sen verran, että se on semmoista läpikuultavaa, että sillä pystyy vähän niin kuin sävyttää sen, mitä sä oot jo siihen tehnyt. Mä en hahmottele lyijykynällä ja oikeastaan mä oon TikTokia siitä puhunutkin aikaisemmin, että musta tuntuu, että se hidastaa mua tosi paljon. Että se on vähän niin kuin steppi mulle, vähän niin kuin ylimääräinen steppi ja sen takia mä lähden heti niin kuin maaleilla tekemään, koska öljy on siitä hyvä, että sä pystyt sitä muokata sitten siinä samaan aikaan, kun sä maalaat ja vähän niin sanotusti siirtämään helposti kohtia, mitkä ei mennyt oikein. Ja tässäkin esimerkiksi näkyy se, että mä tämän naaman hahmottelin uudestaan tohon. Jos mä nyt oikein muistan, niin mä hahmottelin sitä vielä myöhemmin vielä uudestaan, että se ei oikein ollut oikein, mutta toi nyt on, tämä mitä mä nyt tällä hetkellä tähän teen, niin tää kaikki on semmoista suurin piirtein maalaamista. Mä haen nyt suurin piirtein ne sävyt ja kohdat ja hahmot tänne. Ja myöskin noi hiukset, no mä laitoin sinne hiusten pohjaa niin kuin lähinnä sitä magentaa. Mä taisin lisätä jotain ruskean sävyä sinne kanssa sekaan. Että se vähän niin kuin on siellä pohjana, että ennen kuin mä lähden tekemään niitä hiusten eri sävyjä, niin toi kuultaa sieltä aluksi vähäsen ja se tekee siitä ehkä vähän syvemmän sävytteisen. Se, mihin mä panostan tällä hetkellä, kun mä oon tehnyt vähän näitä ääriviivoja, on se, että mä teen näitä varjoja ja valoja.
Ja tämä on se vaihe, missä vaan hahmotellaan ne valot ja varjot ennen kuin tehdään erikseen niitä sävyjä. Ja tämä on hyvä sinänsä. Käytännössä tämän voisi tehdä ihan millä sävyllä tahansa. Mä oon nyt käyttänyt tässä tätä yhtä sävyä, mutta mä oon tainnut lisätä tähän jotain toistakin sävyä, koska tämä ei näytä puhtaasti yksisävyiseltä. Mutta mä hain tässä lähinnä sitä, että mä tuon esiin sen kuvan niillä valoilla ja varjoilla ennen kuin mä otan sinne itsessään niitä sävyjä. Tämän käden maalaaminen on ollut mulle aika vaikeaa, kuten huomaa tässä nytkin jo, niin se malli on nyt jo aika hirveä. Ja tässä taulun edetessä mä sitä useaan kertaan muokkasin. Ja oikeastaan mä aina vaan ajattelin, että no mä jatkan se sitten myöhemmin. Ja se on oikeastaan ihan hyvä ajatus kanssa, että jos nyt on semmoinen kohta, mitä sä et vielä hallitse, niin jatka sitä muuta ympärillä olevaa ja mene takaisin vasta sitten, kun sä olet valmis. Että ihan väkisin ei kannata heti tehdä. Että käytännössä tässäkin niin kuin hakee muita sävyjä muualta tai tekee muita kohtia valmiiksi. No, mutta sitten mä vähän niin kuin blendasin noi kaikki tosta, että se ei ollut niin semmoinen niin kuin terävä piirteinen tämä kuva. Ja tässä näkyy nyt vähän tätä mun blendausta ja samaan aikaan myöskin kuvasin totta kai TikTok-videoita, että saa vähän materiaalia. Ja käytännössä täältä se näyttää silloin, kun mä kuvaan TikTok-videoita, että mä vaan läiskin menemään ja kännykkään tossa käy samaa aikaa päällä. Ja oikeastaan tämä hahmotteleminen ja pohjasävyjen etsiminen ja tää, niin musta tuntuu, että se on aina ehkä varmaan vähän eniten aikaa vievä kohta, koska sä haet silloin sen koko hahmon kaikki mittakaavat samalla tähän. Ja mä oikeastaan vähän hetki sitten vasta aloittelin öljyväreillä maalaamisen. Ja tässä on ollut aika paljon opettelemista, vaikka kuitenkin mä oon ehkä vähän hämmentynyt siitä, että mä en aluksi vähän niin kuin osannut näitä käyttää, mutta sitten jotenkin sitä oppia oivals näiden käyttämisen aika nopeasti. Kuitenkaan en nyt sanoisi, että mä olisin joku pro tai ammattilainen tai mitään semmoista ja tästä hyvin huomaa kaikki mun tekniikat ei välttämättä ole ihan sitä, mitä pitäisi olla, mutta sitten kans mietitään sitä, että mitä oikeasti ihmisten pitäisi olla, että me kaikki opetellaan täällä vasta ensimmäistä kertaa elää tässä maailmassa ja tekniikalla loppupeleissä ei ole niin paljon väliä, jos lopputulos näyttää hyvältä tai on miellyttävä tai samankaltainen kuin on semmoinen, mitä niin kuin havittelikin. Mä olin tässä aika tarkka näistä kaulan kohdista, että se korostuisi mahdollisimman hyvin. Ja kuten huomaakin, että mä katson mallia kännykästä tässä. Ja tuossa kännykässä tämä henkilö on kuvattu ihan valkoiselle taustalle. Joten sitten kaikki, mitä mä teen tuonne ympärille, niin mä katsoin ehkä vähän inspiraatiokuvia vähän, että mitä mä voisin tehdä. Ja sitten se käytännössä meni vähän niin kuin, että mä loin sen ympäristön siihen. Mutta tämä henkilö, joka tässä on tässä mun kuvassa, on oikeastaan mun serkku. Mä kysyin häneltä, että saanko mä käyttää hänestä
tämmöistä kuvaa. Tai oikeastaan nyt kun mä mietin jälkeenpäin, niin en mä tainnut kysyä, että mulla on sen verta läheisiä, että mä taisin vaan ilmoittaa hänelle, että hei, mun seuraava taulu on muuten sitten susta tästä taulusta, että no worries, että näytät hyvältä siinä, että siis se oli silleen, että ok, että lähinnä tälleen se sitten meni. Ja tässä oikeastaan näkyykin jo sitä, että mä oon hahmotellut jo vähän sen taustaa tonne, koska mä huomasin sen, kun mä maalasin, niin tää näytti lähinnä vaan oranssilta koko ajan. No onhan tää nytkin vähän oranssi, ja se on, nyt muistetaan se, että tää on pohjasävy, mitä tässä on. Ja aika usein, kun mä teen ihmisiä, niin heidän ihon mä teen niin, että se pohjasävy on joku oranssi. Ja varsinkin silloin, kun jos ihmisen pohjasävy on vähän oranssihtavampi tai kellertävämpi, niin silloin mä teen vähän semmoisen oranssihtavan. Että mulla itselläni ihon pohjasävy, niin mä käytin enemmän vähän punaisia sävytteitä just sen takia, koska mä oon aika punasävytteispainotteinen. Niin vähän sen mukaan, että minkä värinen ihmisen iho on, niin teen sen pohjasävynkin sen mukaisesti, tai ainakin pyrin tekemään. Ja ajattelen, että voisin siinä onnistua niin, että siitä tulisi mahdollisimman hyvä ja syvä ja aidon tuntunen. Ja tonne taustaan, mitä mä käytin sävyä, niin mä oon käyttänyt sinne vähän vihreitä sävyjä. Ja oikeastaan niillä mä aika paljon tässä taulussa meninkin, että on vähän viherpainotteinen taulu ja teos. Ja vihreä on mun mielestä aika hyvä sävy, koska se on aika semmoinen neutraali. Se sopii erilaisiin sisustuksiin. Se on hyvin tämmöinen niinku rauhallinen sävy ja semmoinen luonnollinen. Ja mä tykkään siitä. Varsinkin tälleen, kun miettii jotain sisustusasioita, niin vihreä toimii aina, jos ei ole jotain selkeää. Niin vihreä on aina hyvä. Okei, tästä nyt näkee sen, miten toi ihonsävy muuttui, kun mä laitoin tämän ympäristösävyn tähän, että kuinka paljon eri sävyt oikeasti muuttaa sävyjä, kun ne on yhdessä. Mutta tällä hetkellä mä nyt otan tästä pohjasta vähän ylimääräistä maalia pois, koska mä halusin jatkaa vähän nopeammin tätä ja siinä kuivumisessa kesti ikuisuus, joten mä otin vähän ylimääräistä
pois, että mä pystyin alkaa jatkaa ja muutenkin toi oli vaan tommonen pohja alkusävytys tonne ennen kuin mä lähden tekemään yhtään mitään. Mutta tässä nyt me lähdetään tekemään tätä ympäristöä ja se mitä mä ajattelin, niin tää henkilö voisi istua tämmöisellä nojatuolilla. Vähän tämmöisellä vanhanaikaisella, onkohan tää nyt semmoinen vähän parokkityylinen tuoli. Oikeastaan mulla on itsellä kotona tämmöinen samanlainen tuoli tuossa studiolla, vähän samantyyppinen, niin mä katsoin myös vähän siitäkin vähän mallia, että miten sekin menee, että menisi mahdollisimman realistisesti. Ja se, mitä mä tuonne taustalle nyt teen, on se, että tuohon tulee verhot, joten mä luon sinne vähän näitä varjoja, vähän ääriviivoja, että miten kaikki menis. Ja oikeastaan mä en ole koskaan ennen maalannut verhoja. Tässä mä nyt sitten lähdin maalaamaan, nyt mä tein ne nyt niin vaikeat voi olla, että loppupeleissä ne saa varmaan aika yksinkertaisesti tehty, että varmaan se key point tässä koko niinku verhojen maalaamisessa on varmaan se, että blendaa vaan ihan äärimmäisen hyvin. Niin kuin mä oon oikeastaan huomannut, että aika usein kun maalailee tai muutenkin jos piirtää tai tälleen, niin se, että sä osaat blendata oikealla tavalla, niin se on oikeastaan niin suuri pelastus ja semmoinen, että se on vähän niin kuin se niin sanotusti salasana, mitä kaikki aina miettii, että miten sä sait tosta tollasen, niin se on se, että sä blendaat. Et sen mä oon ainakin itse huomannut, että blendaa tarpeeksi hyvin. Se on vähän niin kuin meikkivoidekin. Jos sä et sä blendaa niitä sävyjä sinne, jos sä blendaa sitä tohon sun ihoon, niin sehän näyttää vaan semmoiset, että ne viivat menee tossa suoraan. Niin sama käytännössä on tauluissa. Pitää blendata tarpeeksi hyvin. Ja oikeastaan tämä tapahtuma, mikä tuossa taustalla on, niin tää on vähän niin kuin nurkassa. Elikkä tässä on nämä verhot ja hän istuu siinä tuolilla ja se on siinä nurkassa. Ja sitten tuohon vasemmalla puolella tuota taulua tulee olemaan niin kuin seinä ja peili, josta tämä henkilö niin kuin katsoo itteensä. Mutta katsotaan nyt vähän eteenpäin sitä asiaa.
koska mä oon aikaisemmin maalannut ja helposti lähtee tekemään sitä, että tekee yhden elementin kokonaan alusta loppuun asti ja sitten vähän niin kuin siirtyy muualle, niin se mitä mä tässä maalauksessa vähän niin kuin opettelin oli just se, että mä maalaan vähän niin kuin samaa aikaa kaikkea. Ja niin kuin tässäkin huomaa se, että kaikki ei ole täysin valmista ja kaikki on ihan keskeneräistä, mutta ne sävyt muuttuu niin paljon, aina kun sä lisät sinne ympärille jotain toista tai lisät toista sävyä, niin silloin ne lähtee muuttuu, niin tällöin mä pystyn vähän niin kuin muokata ja hallinnoida sitä koko taulua samanaikaisesti. Myöskin aluksi mä olin vähän kokeillut tätä samaa taktiikkaa yhdessä toisessa taulussa, ja se ei oikein multa silleen niin kuin onnistunut, koska mä en pystynyt keskittyä kuin vaan yhteen asiaan niin kuin kerralla, mutta tässä mä sitten oon tehnyt silleen, että mä oon tehnyt pohjasävyn niin kuin yhteen kohtaan, ja sitten mä oon mennyt tekemään pohjasävyä toiseen kohtaan, että mä en ole niin kuin jatkanut sitä pohjasävystä niin sanotusti eteenpäin. Tällä hetkellä mä jatkan niin kuin näiden valo- ja varjon tekemistä, ja just nimenomaan korvakin meni vähän sillä valo-varjo-tekniikalla. Okei, eli hiukset. Mä oon kattonut näiden maalaamisesta oikeasti YouTubesta videoita ihan älyttömän paljon. Ja mä jotenkin en näitä niin hyvin osaa
vielä, ainakaan omassa mielestä. Mutta käytännössä mä yritin katsoa tuosta kuvasta, että missä menee ne tummat kohdat ja vaaleat kohdat. Ja tällä hetkellä mä vähän niin kuin korostan niitä tummia kohtia, koska hiuksiahan ei maalata niin ikinä, että sä maalaat yhden hiuksen kerrallaan aina alusta loppuun asti. Ei, koska kun hiukset on niin kuin siinä yhdessä, niin niissähän menee niin kuin varjojen vivahteita aika paljon. Ja hiukset maalataan niiden valojen ja varjojen vivahteiden mukaisesti. Esimerkiksi jos on laineet, niin tietyssä kohdassa on vaaleampaa ja toisessa kohdassa on tummempaa, niin se on se, miten tehdään, eli kohdalta niin, että tuossa on tummempaa kohtaa, sitä tehdään, ja sitten vaaleampaa sitä tehdään. Ja sitten vasta viimeisenä lisätään ne yksittäiset hiukset, mitkä menee sieltä, tai jotka vähän leijailee siellä pään yläpuolella tai jotain vastaavaa. Mutta nyt tässä mä yritin tehdä tätä sen, että tämä pohja nyt ensinnäkin on ruskea. Ja mä vielä jätin tämän oikeastaan toiseksi vielä, että tää oli vasta niinku mones kerros tää nyt on. Onko tää nyt toka vai 3. kerros tällä hetkellä, mitä mä tähän teen. Että mä jätin tämän vieläkin kesken, että nyt mä tein ne tummat kohdat tähän ja hahmottelin ne hiukset lähtökohtaisesti tuohon suurin piirtein, että ne on vähän niin kuin paikoillaan. Yksi asia, minkä mä oon huomannut, kun mä oon maalannut, mikä on ihan äärimmäisen tärkeää, on se, että sä et aina sekoita uutta sävyä uuteen kohtaan, vaan sä käytät niitä sävyjä, mitä sulla on jo, ja sekoitat sitä siihen vanhaan, mitä sä oot siihen laittanut. Esimerkiksi tossakin mä jatkoin tällä samalla siveltimellä, missä on tätä samaa sävyä, tekee näitä varjokohtia tänne kaulaa. Niin kuin eka mä käytin sitä tuohon hiuksiin ja sitten se jatkui siitä sinne kaulaa. Että siinä pysyy se sama kontrasti, samat sävyt. Silloin sitten tulee aidomman oloinen, sitten tulee semmoinen niinku, viimeistellyn oloinen ja semmoinen, että se niinku kuuluu siihen kuvaan, koska jos sä aina joka ikiseen kohtaan sekoittaisit uudestaan uuden sävyn, niin silloin se näyttää siltä helposti, että toi kohta ei kuulu tähän tauluun. Että nämä on ihan kuin irralliset kohdat tässä taulusta. Niin tällä tavalla, että vähän niin kuin yhdistää näitä sävyjä keskenään tässä taulussa, niin se saa enemmän sitä yhdenmukaisuutta ja sitä, että kaikki niin kuin blendaantuu keskenään. Ja varsinkin nyt, kun öljyväreissä tekee, nämä ei kuivu niin nopeasti, niin tämä on niin paljon helpompaa. Että aikaisemmin käytin enemmän akryylivärejä ja mä tein enemmän niin kuin tämmöisiä sisustustauluja, vähän abstrakteja tauluja. Ja mä opettelin siinä erilaisia tekniikoita, että mä saan niinku niistä akryyliväreistä sen kaiken irti. Ja ne samat säännöt ei todellakaan päde näissä öljyväreissä, että kun mä opin nämä säännöt, mitä tässä öljyväreissä on, niin sitten mä huomasin, että kuinka paljon helpompaa ja parempaa öljyväreen käyttäminen oikeasti onkaan.
No nyt me päästään tähän käteen, mistä mä jo aikaisemminkin puhuin, että tää oli vähän ongelma. Ja mä oon tästä nyt pätkinyt aika paljon kohtia, koska mä tein tätä varmaan kaikista eniten tästä taulusta. Okei, joo, mä aikaisemmin sanoin, että varmaan sitä pohjaa teen kaikista eniten, mutta nyt kun mä mietin vähän enemmän järjellä ja muistelen tämän maailmista, niin kyllä mä ihan kaikista eniten käytin tämän yhteen elementtiin ja se oli toi käsi. Koska tuo kuva, mistä mä katoin tota mallia, se oli valkoisella taustaa tehty. Joten siinä tuli nämä valot ja varjot. Joo, siinä tuli nämä valot sillä tavalla, että siihen käteen ei oikein tullut varjoja sillä tavalla, niin kuin olisi pitänyt. Joten se maalaaminen on tosi paljon vaikeampaa. Ja mä monesti mä katsoin vaan sitä kuvaa ja mä olisin, että miksi tästä ei tule mitään, miksi tämä näyttää tältä. Tällä hetkellä mä esimerkiksi maalaan tästä aivan liian paksu ja mä myöhemmin sitten muokkaan sen ohkaisemmaksi. Mutta mä mietin oikeasti sitä todella paljon, että miksi tämä ei onnistu. No tässä vaiheessa mä olin jo osittain vähän tyytyväisempi, mutta sitten mä kanssa mietin, että tästä joku juttu tässä nyt on. Ja mä en ollut tähän niinku lopullisesti tyytyväinen. Tämä nyt sentään näytti edes joltain. Enemmänkin kanan jalalta. Ja se ei oikein mun mielestä sopinut tähän. Ja se on aivan liian iso tuohon koko keho verrattuna. Joten mä muokkasin sitä myöhemmin uudestaan. Mutta se mitä mä päädyin niin sitten lopullisesti tekemään tuossa on se, että mä katoin mallia mun omasta kädestä. Että mä vähän niin kuin sekoitin tai lähdin sekoittamaan tässä niin kuin mun kättä ja sitten tämän mun serkun kättä niin kuin yhteen kuvaan, koska se käsi ei mennyt niin kuin mä olisin halunnut ja se ei onnistunut siitä kuvasta ottaa sitä kättä, koska siinä, no tässä nyt näkyy, kun mä otan tämän käden ja katson tätä samaa asentoa mun kuvakulmasta, että miten toi kannattaisi tehdä, niin mä lisäsin tonne aika paljon sitten muita asioita ja mä sain tolla tavalla sitten katsottua ne valot ja varjot sitten lopullisesti vähän paremmin tohon. Plus mä sitten vielä lisäsin tonne, että tuot näkyy vähän paremmin noita sormia, että nyt ne näytti siltä, että vähän niin kuin katkee. Alkuperäisessä kuvassa niitä muita sormia ei näkynyt ollenkaan, mutta se ei jotenkin onnistunut tähän kuvaan tehdä sillä tavalla, niin kuin siinäkin oli. Ja mulla oikeastaan TikTokissa tästä kädessä vähän enemmänkin video, jos haluaa sieltä käydä katsoa, koska mä en joka ikistä kohtaa kuvannut, kun mä katson tätä kuvamateriaalia, tätä videomateriaalia, niin mä huomasin, että mä en oo kaikkia kohtia tuosta kädestä tänne laittanut tai niinku ottanut video, niin sieltä TikTokista pystyy myös katsoa vähän niitä. Sitten me jatketaan tätä taustaa ja nimenomaan tätä tuolia. Tässä on niinku puiset nojat ja tässä leikin taas valojen ja varjojen kanssa. Ja yksi asia, mikä pitää hyvin aina muistaa, kun tekee huonekaluja ja muutenkin ympäristö on varjot. Että sä saat sen syvennyksen. Ja muutenhan se näyttää siltä, että kaikki olisi samassa kohdassa ja perspektiivi silloin ei niin kuin toimisi ollenkaan. Joten se, että jos sä haluat, että joku on niin kuin kauempana, niin se varjojen se etäisyys pitää ottaa myös huomioon, kun maalaa.
Mä en oikein ollut tyytyväinen siihen, että mitä tuolla taustalla tapahtui, joten tälleen vähän kesken kaiken mä lähdin muokkaamaan tätä, koska tuollahan meni tommonen panelointi tuolla takana, niin mä halusin, että se menee vähän paremmin. Se ei kaikista kohdasta oikein mätsännyt, joten mä lähdin sitten uudelleen sitä tekemään. Myöskin toi peili ei näyttänyt hyvältä, että se meni ton paneloinnin päälle. Joten mä halusin muokata myöskin ton silleen, että toi peili vähän niin kuin pysyy tuolla paneloinnin sisäkehyksessä, eikä mene sinne paneloinnin päälle. Ja nämä peilin, mitkä nämä kehykset, mä pidin ne aika yksinkertaisina. Mä eka ajattelin, että teinkö niihin jotain kirjailua, mutta mä sitten päädyin siihen, että se ei ole se pääpointti tässä taulussa. Ja se vei paljon aikaa, mulla oli deadline tälle taululle, joten mä jätin sen aika yksinkertaiseksi. Ja se juttu, mistä tämä koko taulu tulee saamaan nimensä, on helmi, on näistä helmikoruista. Eli tähän korvaa tulee tämmöinen helmikoru. Ja mä vähän niin kuin täppäsin ton pisteen semmoisella pyöreällä siveltimellä tohon. Ja nyt me lähdetään tekemään siihen noita valoja ja varjostuksia. Ja se ei ollut mitenkään hirveän yksinkertaista. Tai ainakin niin mä eka ajattelin, mutta sitten loppupeleissä oikeastaan meni ihan hyvinkin. Otti vaan huomioon sen, että tuossa siveltimen päässä sävyä oli ihan äärimmäisen vähän, että se onnistui. Ja mä olisin oikeastaan halunnut, että tässä mä olisin kuvannut, kun mä teen ton korun myös tonne kaulaan. Että mä olisin kuvannut sen kohan, kun mä tein siihen ne ketjut tai ne, koska se meni aika hienosti mun mielestä. Ja mä huomasin, että mä en ollut kuvannut sitä kohtaa, joten tää vähän niin kuin jäi kesken. Mutta nämä on nyt tämmöisiä vähän yksityiskohtia, mitä mä tähän tällä hetkellä vähän lisäilin. Ja oikeastaan nyt kun mä katson tätä taulua, niin ei tuo taustakaan ole tässä kohdassa valmis vielä toistaiseksi, kun mä nyt oon tätä yksityiskohtaa tähän tällä hetkellä maalannut. Mutta se, miten mä tässä oon niin kuin maalannut tätä taulua, niin mä oon tässä pyrkinyt siihen, että mä oon tehnyt vähän isommilla siveltimen vedoilla, että mä en ole tehnyt joka ikistä yksityiskohtaa, koska jos sä teet maalauksen, joka näyttää yhtä realistiselta kuin valokuvat, niin mun mielestä silloin, tai nyt mun ihan henkilökohtainen niin kuin mielipide, mun mielestä silloin sillä taululla ei sinänsä ole hirveästi arvoa, koska nykyisin sä voit ottaa sen kuvan vaan ja se kuva on yksityiskohtainen, mutta jos sä maalaat sellaisen taulun, joka on yhtä yksityiskohtainen kuin valokuva, niin siinä ei tule sitä taiteellisuutta esiin. Ja totta kai se vaatii tosi hyvin taitoa, että saa semmoista, mutta mun mielestä taide on paljon kivempi, kun se näyttää oikeasti taiteelta ja että se ei näytä valokuvalta. Ja mä oikeastaan maalasinkin tuossa yhden semmoisen taulun, mikä näytti kuin valokuvalta, ja kun mä mietin sitä jälkeenpäin, niin en mä siitä oikein hirveästi enää tykännyt. Se oli liian realistinen, ja mä tarkoituksella sitten loppuväleissä jätin sinne vähän semmoisia siveltimen vetoja, että vähän niin kuin keskeneräisiä kohti ihan vaan sen takia, että se ei näytä, että siitä niin kuin saa kuvaa sen, että se on oikeasti niin kuin maalaus, koska siinä tekovaiheessakin mua alkoi jo vähän häiritse se, mutta mä kuitenkin tein sen loppuun asti. Ja tällä hetkellä me tehdään ihan tämmöisiä viimeistelyjuttuja ja katsotaan, että kaikki menee kondikseen ja että näyttäisi mahdollisimman hyvältä ja tasaiselta ja että kaikki tämmöiset pienet virheet, mitä mä huomasin, niin mä niitä vähän korjailin ja jos oli jotain varjostusvirheitä, niin niitä vähän blendasin, että aika paljon tuli semmoista blendausta tähän loppuun asti, että kaikki nämä sävyt vähän niin kuin sointuu yhteen, että kaikki on niin kuin yksi yhtenäinen asia.
hei, jos tykkäsit tästä videosta, niin tykkää, kommentoi toki, että mistä tykkäsit, ja tietenkin pitää ottaa huomioon, että mä nyt vähän opettelen tätä videon editointia, joten toivottavasti myös sitten tulevaisuudessa tulen tekemään vähän parempia ja paremmanlaatuisia videoita, ja mulla on myöskin kontsaa tuolla TikTokin ja Instagramin puolella, että kannattaa käydä kurkkaan nekin. Moikka!